Tässä vaiheessa seuraavana mieluisa tehtäväni toivottaa sydämellisesti kaupunginvaltuuston juhlakokoukseen juhlapuhujaksi Suomen lapsiasiain valtuutettu Tuomas Kurtti. Arvoisa kaupunginvaltuuston puheenjohtaja, hyvät Varkauden vastuunkantajat, on mitään suuri ilo ja kunnia toki puhua heti satumaan jälkeen. Aavan meren tuolla puolen Unto Monosen sanat ja sävel noin vuodelta 1949 johdattaa meidät jokaisen pohtimaan ajatusta siitä, kuinka Aavan meren tuolla puolen. Satuma on monelle meistä nimenomaan kertomus siitä, kuinka suomalainen uskaltaa unelmoida, ajatella jostakin paremmasta, jostakin unelmasta. Tämän päivän lapsilla ja nuorilla, aivan kuten viisaat valtuustoryhmien puheenvuorot kertoivat, on moni asia tässä maassa hyvin. Tämän päivän lapset täällä Suomessa ja Varkaudessa saavat elää olosuhteissa, joissa me tunnistamme paljon hyvää. Tämän maan lapsilla on siis ilon aiheita, jotka meidän aikuisten on syytä muistaa. Tämä maa ja tämä kaupunki on yksi maailman parhaista elää lapsena ja nuorena. Silti teidän viisas päätös velvoittaa meitä jokaista suomalaista pohtimaan, minkälaista on yhteinen arkemme. Mitä on se arki, kuten viisaasti edellä mainittiin, jossa koko maan tasolla se joka noin 10. lapsi elää köyhässä perheessä, mutta täällä Varkaudessa vielä useampi. Mikä on se maa ja kansa, jonka 15-vuotiaista pojista noin joka 8. on itsenäisyyden juhlavuotena lukutaidoton? Tai mikä on se maa, jonka nuorista aikuisista noin vain puolet kokee, että Suomen tulevaisuus on myönteinen? Nämä kysymykset velvoittavat meitä jokaista. On ollut suuri ilo seurata ja tunnistaa, kuinka te juhlapäätöksessä olette halunneet lisätä sitä yhteisen tajua, jossa me tunnistamme ne lapset ja nuoret ja perheet, joilla elämä ei ole niin helppoa kuin keskiarvon mukaan. Aivan kuten viisaasti on todettu, lapsissa on tulevaisuus, mutta lapsissa on erityisesti tämä päivä. Lapsen oikeudet, YK:n lapsen oikeuksien sopimus sen pohjana, velvoittaa meitä aikuisia toimimaan. Lapsen oikeudet ovat meidän aikuisten velvollisuuksia. Kun katson Varkauden valtuustoa, näen vastuunkantajia, jotka tämän päivän päätöksellä ovat nimenomaisesti ja alleviivattuna kiinnittämässä meidän jokaisen huomion heihin, jotka ovat vähäisemmässä asemassa. Se on sitä oikeuden tuntoa ja lujuutta, yhteisen tajua, jota tämä maa tarvitsee kaikkialla tämän maan ääressä. Lapsista ja nuorista, siis köyhissä perheissä, asuu noin joka 10. Köyhyys ei toki määrittele sitä, mikä on lapsen onnellisuus. Jokainen perhe voi olla onnellinen, vaikka olisi köyhä. Perheen tulotaso ei kerro sitä, millaista lapsen elämä todellisuudessa on. Siksi meidänkin pitää olla tarkkana siinä, mitä me puhumme ja ajattelemme, kun me puhumme köyhyydestä. Tärkeää on silti tunnistaa, aivan niin kuin edelläkin on viitattu, että köyhyys on huono-osaisuutta. Se tarkoittaa tässä maassa kiusaamista. Se tarkoittaa sitä, että harrastus loppuu lyhyen tai ei ala edes koskaan. Kuitenkin se, mitä aikamme vaatii, on osallisuutta. Sitä, että me nimenomaisesti kuuntelemme ja kuulemme, aivan niin kuin yksi valtuustoryhmistäkin totesi. Se viisaus teidän jokaisen puheenvuorossa
oli sitä viisautta, jossa me kohtaamme lapset ja nuoret. Kun viittasimme kouluterveyskyselyn tuloksiin, jotka me keräämme joka toinen vuosi tästäkin kaupungista, jokaiselta 4-5 luokkalaiselta, 8-9 luokkalaiselta ja toisen asteen opiskelijoiltakin, oleelliseksi nousee se kysymys, kuinka me keskustelemme ja käsittelemme tätä tietoa itse kohteiden kanssa, eli lasten ja nuorten. Yhteiskunta, joka katsoo aivan kuten päältä käsin, ei pääse riittävän syvälle siihen osallisuuden kysymykseen, mitä ihminen kokee kokiessaan muun muassa köyhyyttä. Siksi kannustan jokaista meitä ja teitä myös valtuustona avaamaan sen keskustelun yhdessä lasten ja nuorten kanssa, mistä he meille kertovat, kun he kertovat kouluterveyskyselyssäkin omasta elämästään. Mistä he itse asiassa kertovat, kun Varkaudessakin nuorista yli 40% sanoo, että omasta kasvuympäristöstä on helppo saada huumeita. Meidän aikuisten tehtävä ei ole koskaan ajatella, että me puhuisimme lasten ja nuorten ohi. Meidän aikuisten tehtävänä on kysyä myös niin viisaasti, että se laittaa lapsen ja nuoren pohtimaan myös omia valintojaan, omaa elämäänsä, sitä vastuuta, johon nuori kasvaa. Aivan kuten Unto Mononen säveltäessään ja sanoittaessaan satumaan 19-vuotiaana oli juuri aikuistunut. Joko lapsioikeuksien sopimus, kun koskee alle 18-vuotiaita, me näemme Unto Monosen juuri aikuistuneen nuoren aikuisen. Tätä kohtihan meidän lapsemme nimenomaan varttuvat kirjoittamaan ja sanoittamaan oman elämänsä sellaiseksi kuin he sen hyvänä kokevat. Meidän aikuisten tehtävä yhä lujemmin ja vahvemmin tulisikin olla lapsen ja nuoren rinnalla kulkien, kysyen, kuunnellen, mutta ottaen myös tosissaan sen, mitä lapsi ja nuori meille sanoo. Sellaiset aikuiset ja vastuunkantajat, jotka eivät tässä maassa pysähdy kouluterveyskyselyn äärelle, eivät saa lapsia pohtimaan omaa elämäänsä, silloin me emme tee työtämme riittävän hyvin. Kun eri puolella Suomea paljon vierailen ja lapsia ja nuoria tapaan, usein kysyn heiltä, oletteko te kuulleet näistä tuloksista. Ystävät hyvät, täytyy vastata, hyvin harva nuori on. Ehkä tämä kysymys on koskettanut heitä, jotka ovat oppilaskuntiensa hallituksissa, jossakin luottamustoimessa, aivan niin kuin mekin. Mutta lopulta kysymyshän on kansanvallasta ja demokratiasta, aivan niin kuin viisaasti valtuuston puheenjohtaja alkupuheenvuorossaan totesi. Siitä, kuinka tämä asia koskettaa jokaista meistä, jokaista lasta ja nuorta, hänen elämäänsä. Kansanvalta vaatii sen vahvistamista, että me aikuiset keskustelemme jokaisen lapsen ja nuoren kanssa. Siksi kasvatuksen 3 K:ta, koti, koulu ja kaverit, koulu sisältäen myös varhaiskasvatuksen, ovat nimenomaisesti se, mikä meidän täytyy yhdistää. Koti, koulu ja kaverit, pohtien yhdessä sitä, miltä tämä meidän Varkauskin näyttää, ja me aikuiset kuuntelemassa, mitä lapset ja nuoret viestivät. Köyhyys on usein osattomuutta. Köyhyys voi olla sitä, että meillä ei olekaan voimavaroja ja jaksamista lähteä kaikkeen siihen mukaan, mitä me ajattelemme, että perheiden olisi hyvä tehdä, tulla, toimia. Aivan kuin tuossa edellä kahvin lomassa erään teistä eläköityneen opettajan, vaihtoehtoja ei jää montaa, kanssa keskustelimme. Tuntuu kuin tämä meidän arkemme olisi kovin täynnä. Kun katsomme, mitä lapset ja nuoret viestivät omasta elämästään ja arjestaan, he viestivät nimenomaisesti sitä, että antakaa aikaa. Kysymys ajasta on meidän jokaisen ratkaistava. Kysymys ajasta koskettaa niin koulua, se koskettaa koteja, se koskettaa lapsen omaa aikaa.
Olen muun muassa seuratoiminnan upeille ihmisille urheiluseuroissa sanonut, että luokaa lapsille luottamussuhdetta seuratoimijoihin omaan valmentajaan. Pitäkää joskus urheilusalin ovi kiinni huoltajilta, siis vanhemmilta, jotta lapsi voi rakentaa rauhassa suhdetta myös muihin aikuisiin. Tämän päivän opettajat ja kasvattajat, aivan niin kuin tuolla Valtterin koulussa tai päiväkotien puolella tänään vieraillessamme, totesimme, tarvitsevat aikaa, sitä aikaa, jossa ammattilainen oppii ja ehtii tuntea lapsen aivan nimeltä. Kysymys köyhyydestä voi olla osattomuutta. Sitä, että me emme ole yhdessä läsnä, emmekä kohtaa. Siksi toivonkin, että tähän vakavaan kysymykseen yksinäisyydestä, siitä, että sitä läheistä kaveria ei ole, mihin myös puheenvuoroissa viitattiin, me syvennymme. Me syvennymme silloin myös pohtimaan lapsen ja nuoren omaa vastuuta, omista kavereistaan, välitunnista, harrastuksessa olevista, muista, niistä tovereista, joiden ympäröimä on. Ihmisellä on iso vastuu, ei vain muista, vaan itsestään, juuri siitä, että minä pidän huolen. Minä pidän huolen siitä, että ymmärrän, kuinka tässä täytyy toimia ja kuinka kiusaamattomuus on jokaisen oikeus ja jokaisen oikeus on tulla kohdatuksi. Kun sanoin, että kouluterveyskyselyn tulokset olisi hyvä käsitellä lasten ja nuorten kanssa, kysymyshän ei ole mistään teknisestä suorituksesta. Kysymys on siitä, että me nimenomaisesti kerromme niistä vastuista, joita me myös ajattelemme lapselle ja nuorella olevan. Se, että yhteiskunta kysyy, silloin se myös kuuntelee. Kun lapset ja nuoret viestivät meille arjestaan ja elämästään, silloin me otamme sen tosissaan. Silloin me pohdimme, mitä tässä salissa on tehtävä. Mitä on tehtävä yhdessä vahvemmin, jotta jokainen olisi kärryillä. Tämän päivän yhteiskuntamme isoimpia kipupisteitä on kuitenkin juuri se, että osa väestöstämme on tippunut ja tippumassa pois niiltä kärryiltä, joilla täytyisi jokaisen olla. Enemmistö hyvinvointi ei riitä, on saatava kaikki mukaan. Ja se työ, jonka teemme lasten ja nuorten kanssa ja yhdessä ja puolesta, on se työ, joka tämän kärryn koon ratkaisee. Siksi toivonkin, arvoisat valtuutetut, että te rohkeasti osoitatte esimerkillenne sitä suuntaa, jossa lapset ja nuoret tulevat kohdatuiksi, jossa kodit ja myös ammattikasvattajat oppivat kuuntelemaan ja kuulemaan lasta ja nuorta yhä tarkemmin. Kuuntelemaan niitä arjen huolia ja kysymyksiä, jotka kuuluvat myös jokaiseen lapsuuteen ja nuoruuteen. Aavan meren tuolla puolen jossakin on maa, on jokaisen lapsen ja nuoren laulu, ajatus siitä, mitä tulevaisuus voi pitää mukanaan. Kun mainitsin, että nuorten aikuisten luottamus tähän yhteiskuntaan on mitä keskeisin pääoma, meidän tulee myös kantaa siitä huolta. Kun 10 vuotta sitten 74% 15-29-vuotiaista nuorista sanoi, että tämän maan tulevaisuus on hyvä ja valoisa, enää tämä luku on 55. Kysymys ei ole vain Varkaudesta, kysymys on kaikista kunnista. Kysymys on siitä Suomesta, jossa nuori aikuinen pohtii, millaista on se minun satumaani. Siksi, ystävät hyvät, me tarvitsemme paljon rohkeutta kohdata niitä tietoja, joita meidän käsissämme niin paljon on. Hyvinvointikertomukset, monet raportit ja arvioinnit, se tieto, jota me keräämme, on saatava yhteiseksi tajuksi ja koskettamaan sitä ihmistä, kenestä me puhumme. Se ihminen, josta me tänään puhumme köyhänä ja osattomana, on kuitenkin ihminen, joka on myös tässä läsnä. Omine tunteineen, asioineen, unelmineen. Tämä ihminen on se lapsi ja nuori, joka on nimenomaan siellä päiväkodissa, koulussa, joka päivä arjessa läsnä. Kannustava sana ei maksa mitään,
Se tuki, jonka yhteiskunta antaa, on oltava jokaiselle yhdenvertainen. Siksi tarvitsemme siis lujia päätöksiä, mutta myös niitä kannustavia sanoja, joita tämän päivän lapset ja nuoret kaipaavat. Se lopulta vaikuttaa siihen nuoreen aikuiseen, joka pohtii, mikä on tämän maan tulevaisuus, valoisa vai synkkä, millainen se minun kohdallani on tai yhteisesti. Haluan ajatella, että meidän lasten ja nuorten tulevaisuus on hyvä. Se on juuri niin hyvä kuin miksi me sen rakennamme. Ei kuitenkaan riitä, että sen teemme me, se täytyy tehdä yhdessä. Lasten ja nuorten kanssa, yhdessä, ei heidän puolestaan, vaan nimenomaan rinnalla kulkien. Tämän päivän perheetkään eivät halua sitä, että joku tekee heidän puolestaan. Lapsiperheiden kotipalvelu on myös työtä yhdessä. Työtä perheen kanssa, ei perheen puolesta. Tämä on se muutos, joka liittyy osallisuuteen, siihen mikä on ihmisen arvo ja merkitys. Köyhän asia ei ole mikään itsestäänselvyys. Se ei ole juhlapuhe, vaan se on elävää suomalaista todellisuutta ruuan, nälän lähteillä. Siksi haluan myös kiittää erityisesti teitä valtuustona ja jokaista vastuunkantajaa siitä, että te tässä kaupungissa olette pitäneet huolta jokaisen lapsen yhdenvertaisuudesta varhaiskasvatukseen. Tämä maa on monta maata. Suomi on tänä päivänä monta Suomea. Se liittyy myös siihen oikeuteen, joka lapsella on varhaiskasvatukseen. Siihen merkkaako perhetausta, vanhempien asema, lapsen oikeuden varhaiskasvatukseen. Te olette tässä kaupungissa osoittaneet sitä lujuutta yhdenvertaisuuteen, oikeudenmukaisuuteen, yhteisen tajuun, jossa jokainen lapsi on yhdenvertainen. Tänään vieraillessani päiväkodeissa tapasin lapsia, jotka olivat hyvin iloisia, odottivat tonttuja, odottivat upeaa talvea, joka on nyt tullut, elivät tätä hetkeä ja tätä päivää. Yksikään näistä lapsista ei puhunut siitä, että meillä on ne osapäiväiset lapset ja sitten on nämä muut. Tässä kaupungissa tätä puhetta ei ollut, sitä puhetta, jonka kuitenkin kuulen niin kovin monesta muusta kaupungista, tämän maan kunnasta, jotka ovat lainsäädäntöä noudattaneet. Te olette tarjonneet lapsillenne enemmän. Yhdenvertaisuutta ja oikeudenmukaisuutta, hyviä elämän ja kasvun oppimisen eväitä. Sitä, minkä opettajat myöhemmin näkevät hyvänä lähtökohtana perusopetuksessa ja oppimisen polussa. Pitäkää siis kiinni myös siitä hyvästä, jota teillä täällä Varkaudessa erityisesti on. Keskeisimpiä asioita onkin juuri varhaiskasvatusoikeus, se miten ammattilaiset voivat tehdä työtä ja miten perheet voivat luottaa siihen, että tämä kaupunki on jokaiselle hyvä ja oikeudenmukainen. Ja se luja viesti, jonka te olette tänään päätöksellenne antaneet lasten ja nuorten perheiden tukemiseksi, ei tietystikään ole vain viesti niille perheille, joilla voi olla tuen tarpeita. Se on viesti jokaiselle varkautelaiselle juuri siitä, että me olemme vastuussa toisistamme, myös niistä omista tarpeistamme, toiveistamme, jotka määrittävät sitä, kuinka lapset ryhmänä. Jos minä vanhempana ulosmittaan omalle lapselleni paremmat salivuorot, pidemmät turnausmatkat, paremmat valmennusryhmät, se tarkoittaa sitä, että joku lapsi jää osattomaksi. Se on nimenomaan kysymys, joka liittyy kohtuullisuuteen ja yhteisen tajuun siitä, mikä on hyvä kaikille, on riittävästi jokaiselle. Siksi päätöksenne velvoittaa, se velvoittaa meitä jokaista, myös vanhempaa, omien lastensa kannalta pohtimaan, että lapsi on osa ryhmää. Lapsi on osa sitä ryhmää, joka on täällä, tässä kaupungissa, kaikkien lasten keskuudessa. Siksi, ystävät hyvät, ajattelen niin,
että lopulta se vastuun ja yhteisen tajun tunne, joka meissä jokaisessa on, muuttaa myös sitä yhteiskuntaa, jossa me tänä päivänä elämme. Se muuttaa sitä paremmaksi ja yhteisemmäksi. Mutta edelleen meillä Suomessa on myös se todellisuus, jossa lasten eriarvoisuus vielä tällä hetkellä kasvaa. Se syvenee ja se tarkoittaa sitä, että perhetausta ja kotikunta määrittelee lapsen tulevaisuutta. Aivan niin kuin eräässä suuremmassa kaupungissa vieraillessani, jonka taloudenpitokin voisi antaa edellytyksiä aivan muuhun, lapsilla kaikilla ei ole yhdenvertaisesti niitä koulukirjoja. Kun tässä kaupungissa oppimismateriaalit on tehty sähköisiksi, kaupunki päätti, että lapset, joilla välineitä ei kodinolosuhteissa ole, voi viikonloppuisin mennä kirjastolle tai aamulla tulla aikaisin kouluun. Reaktio täytyy olla juuri sellainen, niin kuin se monella teistä on. Yhteisen tajun puutetta, ymmärtämättömyyttä ehkä siitäkin, mikä on ollut meidän osamme. Osamme nimenomaan siinä sivistyksen ketjussa Suomessa, jossa me kyllä olemme saaneet aapisemme. Siksi köyhyyden ehkäisy ja torjunta on myös sitä työtä, minkä te teette jokaisessa päätöksessä. Lapsivaikutusten arviointi ja lapsen edun puntareointi on siis aina tehtävä sen osalta, joka on vähäisemmässä asemassa. Siksi merkitys päätösten vaikutusarvioinnilla, lapsen edun pohtimisella, sillä yhteisen tajun herättämisellä on niin merkityksellinen ja suuri. Jos me sanomme, että tervetuloa viikonloppuna kirjastolle, voimme vain vastata siihen, että minkälainen jälki tästä lapselle jää ja yhteiskunnalle tulee. Toisin sanoen, 100-vuotias Suomemme ei ole tullut valmiiksi. Se on edelleen se Suomi, jossa tarvitaan työtä ja lujuutta, niitä päätöksiä, joita te olette tänään tässä juhlavaltuustossa tehneet. Eivät itse asiassa edes ole juhlapäätöksiä, ne ovat sitä arkista työtä, jota te lujasti teette. Ja haluatte muuttaa tämän kaupungin sellaiseksi, joka on hyvä jokaiselle. Ottakaamme siis ajatuksiimme osallisuus, jossa lasten ja nuorten kanssa, kun tulemme seuraavalle 100 vuoden etapille, me keskustelemme yhä enemmän siitä, mitä he kokevat, mitä he näkevät, mikä on myös heidän vastuu ja mikä on yhteinen vastuumme. Se on se Suomi, jota voimme kutsua hyvällä syyllä myös sivistyksen Suomeksi, sellaiseksi Suomeksi, joka on hyvä jokaiselle. Se on ehkä kansakunta kaikille, ei vain harvoja yhteiskunta. Saanen arvoisa kaupunginvaltuuston puheenjohtaja vielä onnitella teitä erinomaisesta päätöksestä, joka ei velvoita vain tänä iltana, vaan vuosiksi eteenpäin. Kiitos. Mykistyneenä haluan kiittää näistä lämpimistä ja viisaista sanoista, jotka varmasti antavat meille kykyä yhdessä lentää paremmin myös kohti parempaa. Ja haluamme kiittää sinua tästä vierailusta ja merkittävistä sanoistasi. Oiva toikan sinisulka lasilinnulla merkkinä siitä, että nämä ajatukset varmasti lentävät myös täällä eteen. Kiitos.